se oikein päin. Oh. Kaikkialla, missä jotakin tapahtuu, hyödyvät filmisepokamerat. Rivi erilaisia mopedeja, jotka kaikki tavoittelevat suurta palkintoa. Lahden messuilla oli rakennettu korkea mopedien koeajomäki, josta vain Soliver-mopedit selviytyivät. Tämän merkin valmistaja lupasi rahapalkinnon jokaiselle muulle ajokorttivapaalle mopedin kuljettajalle, joka ylittäisi mäen. Harttajamopedit ylittivät messujen aikana mäen 1500 kertaakaan epäonnistumatta. Mutta muille ei käynytkään yhtä onnellisesti, tarvittiin avustajille voimia, jotka selviytyivät mäestä. Mäki ei ollut vaikea, mutta sen ylittäminen edellytti sitkeävetoista moottoria. Oho. Lohdutuspalkintona maksoi haastaja eräälle mopedikuljettajalle lupaamatta rahasummaa hyvästä suorituksesta, vaikka mopedin moottori ei täyttänyt vaadittua ehtoa, ei ollut ajokorttivapaa. Lopuksi kilpailujen järjestäjä esitti jälleen mopediensa nousukykyä ja viimeisenä saatiin nähdä erään sivullisen naishenkilön ajaen